monipuolista talotekniikka-alan tekemistä reilulla ja rehdillä työporukalla. No, Rautiaisen Ville, me on Kuopio Mikkelistä muuttanut nyt elokuun lopulla ja me on ammatiltani sähköasentaja. Tää on tämmönen 40-asuntoinen luhtitalo Kuopio saaristokaupungissa, valmistuu nyt toukokuun lopussa. Me ollaan Nuotekilla töissä nyt tammikuusta 2017 ja sattuman kautta kaveri tuli töihin tänne ja hän houkutteli minut kanssaan. Nuotekkiä kun kysyvät töihin minua, niin mä puntaroin siinä ja mietin, niin mä ajattelin, että tässä työtilanne on nyt tällä hetkellä hyvä Nuotekilla ja tämä vaikutti tämä yritys mielenkiintoiselta tutustua ja kaverilta kuulin hyviä suosituksia. Kyllä. Nämä on monipuolisia sähköasennushommia, eli nyt ollaan tässä asuntotuotannossa ja sitten on myös hoivatuotantoa, palvelutaloa ja päiväkoteja. Ja tästä ensimmäisen kuukauden aikana on kyllä välittynyt itselle semmoinen kuva, että täällä on niinku rento, rehti, ilmapiiri. Työkaverit on ollut mukavia, juttu lentää jo alusta asti. Ja sitten työjohon kanssa on tullut hyvin juttu, että siinä on nuorekas porukka meillä täällä ja monipuolisia tekijöitä. Tässä itse olen tykännyt nyt, että heti alusta asti on saanut vastuuta ja omia työmaita ja luotettu siihen omaan tekemiseen, että se vastuu se ruokkii, että kun saa sitä vastuuta, niin vielä enemmän antaa itsestään. Että tietää, että se on niin kuin oma käyntikortti se työmaa. Että mukava nähdä se oma kädenjälkikin siinä, kun työkantaa on nyt paljon hyvin sisällä ja työmaita on alkamassa. Että tietää sen, että on turvaa vähän tulevaisuuteenkin. Että